mystinen metsätyömies. Hirsiä vetää, jos karsia rapula on. Sillä minä tahdon olla mystinen metsätyömies. Vaikka hakkaisin vain päätä seinään ja nyrkkiäni kaljabaarin kalustoon. Minä tahdon olla mystinen metsätyömies. Ja hirsiä vetää, jos karsia rapaa. Terve heksi vihdoin viimein. On oikeastaan outo olla tässä ja nyt. Just täs, miss mun pitääkin olla. Kun miettii, mihin oisikaan voida päätynyt, saati sitten vaihtoehtoa nolla. Tuossa oli se idea, että Pekka on ollut mukana miettimässä nimenomaan tätä sovituspuolta ja instrumentaatiota. Että tietenkin se aika vaan siinä kului ja se sitten kävikin. Tai nyt se on mahdotonta. Niin. Pekka toi tämän tekstin ja se alkoi vaan kertoa, että mä kävelin jotain polkua pitkin. Siis ilmeisesti luonnon keskellä ollaan, mikä sopii tietysti Pekan. Joo, se näin tässä on. Ja sit ilmeisesti jotenkin niinku sitä rytmiä, että on niin, oikeastaan outoa olla tässä ja nyt. Aika nopea askelus Pekaksi. No, Pekka. Joo. Ja meidän orkesterimme nimi on Freud, Marx, Engels and Jung. Olen kokenut noissa kaljakuppiloissa ja vanhat silmät verestää. Tietämättä minkä taakseen jättää, aina löytää erestää. Tässä viskimaassa olen unelmaani aina turhaan perännyt. Vaikin koska menessään kyruman naisen kanssa olen vierestä on herännyt. Silloin kun bändi aikoinaan perustettiin, niin idea oli se, että yhdellä matkalla oli mukana kasetti, jossa oli ainoastaan juoma-aiheisia country-biisejä. Päätettiin ikään kuin perustaa orkesteri, joka esittää juoma-aiheisia country-biisejä suomeksi. Jeesus kulta, pyydän sulta, säästä minut päivän riemulta. Eka keikka, kun Atte Blom tuli meitä katsomaan, niin Pekka oli vetänyt ihan hirveät torpedokännit. Mokasi siis ihan, ei kyennyt esiintymään, ei mitään. Se oli siis ihan niin kuin katastrofi. Ja muistan, kun sitten niin kuin se Aten puoleen niin sitten käännyt, no niin olikohan tämä suurin piirtein tässä, että mitenhän tästä tuumaa. Niin Aten kuuluisat sanat olivat, parempi nähdä hyvä bändi huonolla keikalla kuin huono bändi hyvällä keikalla. No hei pojat. Hei. Kyllä, siinä oli sitten semmoinen noinen kokonaisvaltaisen tapahtuman meininki. Aluksi tietysti tultiin kokemaan ja katsomaan tätä uutta ilmiöä, josta kaupungilla oli huhu kiertänyt, mutta kyllä aika pian siellä siis niin rupesi olemaan sitten ne särkynyt sydämiset ja tällaiset, joita huolotettiin jo mukana. Samoin aikoihin kiertävät sielunveljet sun muut veti enemmän yleisöä, mutta ne kaljakassa täytyy kyllä kaiken parhaiten Floikkari-keikoilla. Aina voinut kääntyä pullon puoleen.
Mikä on harakan latinankielinen nimi? Pika pika. Oikein. Mistä kielestä tulee sana robotti? Tsekistä. Oikein. Minkä väristä on hummerin veri? Faija, joka oli lääkäri, niin sehän suositteli Pekalle lääkistä. Pekka itse oli miettinyt myös niin kuin muun muassa, kai se oli miettinyt sekä teoreettista fysiikkaa että teoreettista filosofiaa. Että tämmöisiä kiinnostuksen aiheita sillä oli. Hänhän oli Punavuoren terveysasemalla niin kuin harjoittelussa ja otti vastaan siis ihan oikeita potilaita, jotka oli sitten hänen vastuullaan. Ja Pekkahan kuunteli niitä ihmisiä. Ja tavallaan se oli siinä niin hyvä, että siellä kuulemma joku mummokin saattoi tulla terveysasemalle ja sanoa, että saisinko ajan sille Pekko-lääkärille. Pekkahan teki niin kuin lääkärin sijaisuuksia ja semmoisen käsityksen sain, että lapset ja vanhukset pitivät, keski-ikäiset miehet eivät pitäneet. Varmaan se niin kuin lääkärinä Pekka olisi ollut tällainen, niin kuin, tämmöinen lääkäri, joka pelastaa maailmaa jossakin tuolla pakolaisleireillä tai jossakin tämmöinen niin kuin ison sydämen lääkäri. Moni potilas tykkäsi sitä, että se on hienoa, että lääkäri kuuntelee minua. Mutta sitten kolikon kääntöpuoli oli se, että Pekka koki, että se on valtava vastuu, että ihminen antaa terveytensä hänen vastuulleen ja hänen pitää tehdä ne ratkaisut. Mä voin sanoa, mihin kohtaan loppu Pekan lääkärin ura oli se, että sille tuli vähän päällä 20-vuotias nuori mies, jolla oli kivessyöpä. Pekan piti sanoa sille, että sulla on elinaikaa ehkä 2 viikosta kuukauteen. Sen jälkeen se piiloutui sanomalehen taakse ja bändi oli jo siinä vauhdissa, että siihen loppui se terveyskeskustyö. Sälkynyt sydämise, aina juovan nukkuva. Hukut taakseen murheet, jotka kelluu kuin untuva. Mikä teidän musiikillinen sanomanne on ihmisille? Kaadetaan loputkin kuvat. Rakennetaan sirpaleista uusi uljaampi maailma. Joo, ja sen pitäisi kuulua aina teksteistä, että turhaa sitä on selitellä. Minä kaiken juon, minä elämäni juon, minä naapurin viinatkin juon. Minä palkat juon, minä perinnöt juon, minä vaimonkin eläkkeet juon. Minä asunnot juon, metsän juon, minä maan ja matkot juon. Traktori juon, hevosen juon, kissat ja koirat sikana juon. Mitäs tää nyt on tää teidän, onks tää countrya vai onks tää countryrockia? Mitä tää nyt sitten on? Mun mielestä se on aika täsmällinen ilmaisu, että se on juuri musiikki, joka menee mouvista. Etenkin silloin, kun mun tasoinen laulaja laulaa sitä. Duuri tai molli, mutta eikö kuitenkin ole hyvä, että on hyvä meininki? Se on tärkeää, kun siinä on vähän molempia. Silloin tulee hyvä meininki ja saa paljon rahaa. Kun puhutaan usein kanssa siitä, niistä juomalauluista ja alkoholin meininki, niin sehän oli sitten sellaista vapautumisen aikakautta. Sitten tuli tavallaan semmoinen tavaramerkki, että kyllä joka levyllä on pitänyt olla vähintään 1 tai 2 tai 3 juoma-aiheista laulua. Toisaalta täytyy myös sanoa, että kyllä se liippaa niin läheltä omaa elämänpiiriäkin, että... Oli Pekasta semmoinen kuva, että Pekka ei alkoholia juuri käytä. Pekka oli semmoinen hyvin kiltti perhepoika, niin kuin me kaikki tietysti aluksi, mutta Pekka oli ehkä pikkusen pitempään sitä. Ja me muistamme siellä Skogsgardenilla, kun me kiikaroitiin sitä arktista muuttoa, niin oli sovittu semmoiset niin kuin vuorot. Sitten kun tämä Pekka ja hänen parinsa tuli vapauttaa meidät sitten tästä meidän staijausvuorosta, niin silloin mä huomasin, että ne olivat käyneet jollakin eväspullolla ja Pekka oli semmoisessa iloisessa hönössä. Pekalla oli hyvin, tämä hönö oli sillä aina semmoinen hyvin iloinen aluksi, että se oli Pekka oli silloin parhaimmillaan.
Tunnen kun kyynele tulee riittävän hyvin, että tiedän miten tässä taas käy. Rintaan pistää ja puristaa, vaikka nykytystä vielä ei näy. Älä ota tätä raskaasti, kirjeessä luki, jonka erehdyin avaamaan. Mutta minähän otan ja siksipä lähdin baareihin ravaamaan. Me lähdettiin aina Alkon kautta keikalle. Ja siellä oli sallittu olla siis kännissä keikalle ja ihan niin kuin jopa suositeltavaakin. Jokainen hölmöilee ja niin kuin mokaa jotakin, mutta ei sitä tarvitse tehdä koko aika kaikissa asioissa. Että joku just tämä surullisen kuuluisen Kankaanpää, että kun oli niin pedaalit vinossa, että mä yritin lavalle, että mä pääsin kai sinne lavalle asti, mutta sitten roudarit talutti mut takaisin. Mutta työtapaturmia sattui kaikille vähän, että vähän eri keikoilla, joskus me oltiin kaikki lärvit samalla keikalla. Esimerkiksi jos niin kännissä keksittiin jo valtavasti hyviä ja hienoja ideoita, jotka olisi muuten jääneet keksimättä. No kyllä mä muistan siis, että jossain kohti mä funtsailin ja mä juttelinkin siitä, että mun pitää treenata biisit kolmessa eri tilassa. Että me joudun tavallaan tekemään niin kolme ihmisen duunia, että mun pitää osata ne kännissä, selvinpäin ja krapulassa. Kierros vielä ja ylpeys vie takas suoraan. Sydän suru menee sisäkautta ohi. Kyyneleeni sinnittelee hetken ja putoaa. Uskollisuus ja rakkaus hyytyneet on häntä päähän. Kierros vielä ja sydän suru johtaa, mutta ei voittaja kultaa saa. Matti kirjoitti 4L, Pekka kirjoitti 5L ja mä kirjoitin 6L. Pekkahan voitti sen parhaan ylioppilasaineen palkinnon tai Yrjö Koskisen palkinnonkin muistaakseni. Ylioppilasaine käsitteli Kurt Vonnegutin tuotantoa. Pekka oli lukossa omien lahjojensa kanssa, vaikka ne tuli niin kuin hirveän selvästi esille. Pekka ei tehnyt sitä päätöstä, että hän opiskelee kirjallisuutta ja kehittää itseään kirjailijana. Ei hänellä ollut mitään määrätietoista suunnitelmaa. Musta tuntuu, että monessa asiassa Pekka pikemminkin ajelehti, vaikka hän olisi ollut edellytykset, että ikään kuin valita ja keskittyä ja niin kuin tuotteistaa itseään, niin kuin me joltain rockmuusikolta loppupeleissä odotetaan. Pekka oli se vastakohta. Sehän inhosi koko sanaa. Tai siis brändi juomana kyllä ehdottomasti, kiitos Pekalle, mutta ei todellakaan brändäämistä. Pekka pikemminkin niin kuin meni sinne, minne niin kuin se nenä suunnisti. Mä tiesin, että kirjailijaksi tullaan vaan kirjoittamalla, mutta rima oli niin korkealla, että sitä ei pystynyt pitämään yllä sitä kirjoitusharrastusta. Pekka olisi voinut tehdä tosi hienon kirjan Pekka Myllykoskesta. Et sehän olisi ollut niinku tavallaan se ihan loistava aihe hänelle. Eikä sitten Pekka ei ole myöskään halukas selvittää yhtään mitään semmoisia ehdotuksia, mitä niinku mulla oli esimerkiksi, että voisiko nyt niinku ihan pikkusen hillitää, voisiko perjantaina viedä matot ja siivota ja tehdä ruoan ja tämmöisiä. Ei se niistä niinku rähissy, mutta ei se niitä kyllä tehnytkään. Mä
aika varhaisessa vaiheessa aloin olla Pekalle sitä, että tämä tuli klassinen juttu, että mä Riiko, hänen mielestään muistutin hänen isänsä. Yhdessä vaiheessa tuli sillä tavalla, että kuinka ahdistava ja syyttävä mä osaan olla sanomatta sanaakaan. Koettiin jotkut pillin jatkuvan sekaantuminen tai tämmöinen organisointi häiritsevänä. Vakavasti sanoen, niin kuin mainosten ja se on se Beneen elokuvien ohella, niin kuin videot ovat parhaimmillaan hienointa, mitä elokuvakulttuuri on 80-luvulla synnyttänyt. Huonommillaan on... Yläämme pilliä kiusattiin, joo. Se oikeastaan myöhemmin, kun mä oon ajatellut, niin välillä se meidän työyhteisömme ilmapiiri oli aika ihmeellinen. Siinä oltiin ilkeitä ja kiusattiin. Se on vienyt paljon. Se on rassannut. Se on stressannut, se on uuvuttanut. Vaikka Pajukallihan nyt aina sillä on ollut tosi tärkeä iso rooli siinä niin kuin liidata sitä bändiä, että eihän sitä niin kuin, sehän olisi varmaan hajonnut kuin jokisen eväät jo aikoja sitten, jos niin kuin, ja sitten olisi mitään tullutkaan, jos Pajukalli olisi ollut, että sehän se on ollut kuitenkin se niin kuin moottori siinä, että, joka saa asioita aikaiseksi niin hyvässä kuin pahassa. Tuon bändin välistä kahinointia, kun katso, niin siis Pillihan jakeli potkut. Pekka ei niinku, se tuli aina murheisena mielessä, että nyt sai Opo potkut, nyt sai Viäinen potkut. Siitä ei ollut silleen kyllä potkujen antajaksi. No ei voi kuvitellakaan. Niin, ja sitten toisaalta Pilli oli kyllä monissa ratkaisuissa niinku ihan oikeassa. Mm. Että kun, jos löytää niinku paremman soittajan. Siitä tavasta mä en Pillissä tykännyt, että se niin kuin lavalla potkii soittajia tälleen niin kuin nilkkaa, että nyt soitit yhden nuotin väärin, sori Ellu. Ei, niin Pekka mulle kertoi siitä, en mä ollut ennen huomannut, kun mä rupesin seuraamaan, mä katsoin, että sehän potkii koko ajan sillä. Mut sitten kerran mun lusikka hukkuu. Ja joudun vihdoin viimein puntariin. Ne siellä tutkii mun törmäilyitä. Mä hiilihangon tai harrun saan. Muistan, Pekka sai kerran raivokohtauksen mulle, kun mä olin ollut koko kiertueen selvinpäin. Sun ei, sun pitäisi juoda, sä oot niin tylsä kuin se dokai. Et kiva muistaa esimerkiksi, niin kun, et kun mä eka kertaa sitten jouduin katkolle, ja sit se oli rumpa muistaakseni, koska se oli Nissen palsta tai joku siihen aikaan, ja ne kirjoitti, että sehän oli vaan niin yksi sulka hattuun, että lisää katuuskottavuutta siinä bändissä. Asiat menee niin kuin ne menee. Se mikä tulee, se tulee. Siinä vaiheessa täytyy ruveta tekemään jotakin, miettimään jotakin, että jos juomuksessa olo on ammattinen. Teillä on usein tämä viina vilahdellut tuolla lauluissa. Miksi se nyt siellä on ja eikö suomalainen osaa nauraa ilman viinaa? Mä oon soittaja, mä tarvitsen jättää tuon kysymyksen vastaamisen. Vähän huonosti toi tuntuu onnistuvan enääkin tältä erää. Ei, kyllä mä luulen, että suomalaiset osaa, mutta... Se on niin kuin se yksi entinen renkipoika sanoi, että mikä siinä viinajuonnissa niin hauskaa on. No se on se, kun kaatuilee ja törmäilee puihin. On oikeastaan outo olla tässä jo nyt, just tässä missä mun pitääkin olla. Kun miettii mihin olisinkaan voida päätyä, saatiin sitten vaihtoehtoa nolla. Mäkin soitin ne, siis no sunnuntainahan mä soitin ensimmäisen kerran semmosia kitaroita, mitä sinne on tarkoitus jättää.
Ja mä just sanoin, että se oli jännä fiilis, kun soitti niitä. Että silloin oikeasti ensimmäisen kerran se Pekan laulu ja muu tuntui silleen aika niin kuin... Että piti pari kertaa nielasta, että onhan mä monta kertaa kuullut tämän muuten tämän biisin. Niin. Ja soittanut jotain demokitaraa, mutta sitten kun ensimmäisen kerran soitti semmoista, mikä on tarkoitus jättää sinne, niin tuntui silleen jännältä. No niin, se tuntui, joo. Nyt näyttäisi kuitenkin, että ihmiset vielä haluaa tulla tänne metsän keskelle, niin kun kuuntelee musiikkia. Onko se... No, tää elää vielä. Ja okei, okay, mä luulen, että jossain muodossa, jossain määrässä tää tulee säilymään. Ihan EU:sta riippumatta. Et enemmän ja enemmän se meni siihen, että et Pillistä tuli Pekan huolehtija. Ikään kuin semmoinen, niin kuin, että se kattelee sen perää ja soittelee sille ja niin kuin huolehtii. Valvotutti ja ihmetytti ja mä joudun tekemään jotain sellaisia sääntöjä joskus esimerkiksi, että Frokkarista ja Pekasta ei puhuta aviovuoteessa. Mutta sitten oli kiva nähdä, kun ne on yhtäkkiä, niin kun niillä meneekin lujaa, että on jotenkin sopiva kuun asento tai joku muu niin kun meininki. Et se on niin kun mainiota nähdä, kun ne käkättää yhdessä jossain ja yhtäkkiä niin kun onkin sellainen meininki. Että tavallaan niin kun, et siinä oli kuitenkin sitäkin. Ei sinunkin hirveän kauan tarvinnut sitä seuraa, niin sä ymmärsit, että minkälaisessa riippuvuussuhteessa he on niin kun toisiinsa. Ei se ollut mikään niin kun auringonsuhde, vaan se oli hetkellisesti todellakin niin kun se niin kun repivä. Ja Pekka niin kuin repi itseään niin kuin Pillistä myös irti, joskus jopa aika sillä aggressiivisesti. Että se Pillin saarna siitä juomisesta niin kuin aiheutti jopa sen, että Pekka oli niin kuin tosi aggressiivinen jopa lavalla. Sehän niin kuin tuli esille jossain jutussa, kun se jossain känniraivareissaan kävi munkikimppu ja rikko lasit tai jotain tällaista. En muista seuraavana päivänä. Sanoi, en se ollut minä, se oli joku muu. Niin kuin, että hänen on tullut joku muu ja hän ei ole vastuussa siitä. Se, että Pekalla olisi ehkä ollut toivomus saada lapsia, mutta siinä elämässä kävi sitten, asiat meni sillä tavalla, että se ei sitten ollut semmoinen toteutuva vaihtoehto ja se varmaan koski aika pahasti. Mutta voi olla, että mä oon ymmärtänyt täysin väärin, koska miesten keskeiset keskustelut herkistä asioista voi olla joskus vähän sekavia, koska et kehtaa tehdä tarkentavia kysymyksiä. Musta piilee, mulla on joku turomagneetti tai joku sisäinen äiti Teresa tai joku, jonka pitää auttaa ja haalia kaikki onnettomat. Ei vaan, siis mehän tavattiin silloin, kun mä asuin Kuopiossa. Pekallehan siis äiti osti vaatteet vielä siihen aikaan. Ehkä se Pekan tämmöinen just tää... Just laiskuudestakin kumpuava semmoinen, että jos toinen käy töissä ja toinen sitten viettää kavereiden kanssa kaljotellen päivät päksytysten aikaa, niin kyllä siinä pikkuhiljaa alkaa tulla sitten myöskin säryä suhteeseen ja sanomista. Oli siis, että jos ne oli ollut pitkä Lapin rundi, niin Pekkahan tuli sieltä ihan raatana. Kyllä mä oon niin monta kertaa mä sille sitä sanoin, että onko tämä niin kuin, että pitäisi minun tämä kaikki nyt, että sä makaat tässä nyt 3 päivää, luet, että sillä on aina tämmöinen pino kirja. Ja... Hikoili siinä. Niin ja Teresa, ei jaksa tehdä mitään. Sitten mä teen 2 työtä. Sitten kun mä tuun kotiin, siellä on 9 jätkää pöydän ääressä tinttaamassa juomaa.
silloin rupesi riittämään, että jos ei tule tähän mitään tolkkua. Sitä country-laulajia tässäkin maassa niitä piisaa aivan kasoittain. Kiitoksia, kiitoksia. Tämä on väärennös. Tämä ei ole ihan väärennös. Ei tule minkäänlaista hajua. Se on kyllä sinänsä ihme, koska kyllä mä tuossa yhden bissein hei aamulla tempasta ennen kuin tänne lähdin. Ja se oli sentään melko aikaista näin muusikolle. Ja sitten nämä miehet, niin nämä ei ole niin rumiakaan, kun tämän pitää olla Suomen rumin bändi. Ja ainahan sitten täytyy, niin kuin kaikki, jos joku päästää tämmöisen suustaan, niin täytyyhän siihen tarttua ja käyttää sitä hyväkseen. Se on tämä raaka kapitalismi, joka jyrää nykyään. Tomasti riittää riimei lauottavaksi suuta, hauottavaksi valikoimaa kunnettavaksi tilauksesta niin kuin taksi. Me valotetaan galaksi, sanot itseäs parhaaksi, me pannaan paremmaksi. Yo. Pekka antoi luvan kaikkien olla jotenkin semmoisia niin kuin spugeja, mutta Pekka oli pahin spuge. Että se aina niin kuin muistutti, että mä en ole vielä tuolla. Että mä oon vasta niin kuin puolessa välissä tätä matkaa. Pekassa ei ollut vähäkään kunnianhimoa, koska isässä sitä oli niin kuin vähän liikaakin. Ja meistä ei kummastakaan tullut kunnianhimoisia ihmisiä. Mutta siitä ehkä tuli tämä tietty niin kun ennalta määräytymisen tunne. Pekka ei ollut taistelija. Pekka ei taistellut mitään kohtaloa vastaan. Pekka ei halunnut taistella auktoriteetteja vastaan. Hän väisti esimerkiksi isää ja hän väisti konfliktitilanteita melkein säännönmukaisesti. Pekalla oli jotenkin parempi olla silloin, kun hän väisti. Mutta että mä olin sitten selkeästi sitten se yksi auktoriteettiongelma, niin että oli ikävää, kun mun, että minä sanon jotain, mitä pitäisi tehdä ja rajoita jotakin. Se meni entistä vaikeammaksi se niin kuin, levyjen tekeminen, että saada sitä niin kuin, Pekkaa oppimaan tai tekemään mitään duunia sen suhteen, että se oppisi niitä biisejä. Työelämän yleinen muutos on ollut semmoinen, että se on niin kilpailuhenkistä, pitää olla niin viimeisen päälle kuosis koko ajan. Se ei jätä aikaa semmoiseen, että voi vaihtaa vapaalle ja heittää niin kuin sillai fiiliksellä asioita. Otan tämän suuren walesiläisen muusikon Dick Leonardin sanoi niin kuin sellaisena, että minut on tuomittu elinkautiseen froikkareissa. Mitä?
jos Pekka unohti sanat, niin me vaan lähdetään laulamaan sieltä takaa. Niin kuin sitä biisiä vaan, niin kuin liidiä ja tuu Pekka mukaan. Ja sitten mä muistuttelen sulle sanoja ja täältä ja kannatellaan sua. Ja joskus ihan konkreettisestikin ihan kannettiin sitä. Kattelin, että Myllykoski tökkii kielellä koko ajan poskeen. Ja mä sitten kattelin sitä lähemmin. Ja mä sanoin, että odota hetki. Ja mä kävelin pokelua kysymään, että onko talossa pihtiä ja hohtimia tarjolla. Ja siellä sattui olemaan kahdet eri versioita, ja mä otin papukaijat sitten ja menee sinne ja Pekan luo backstakeille. Ja se sanoi, avaa suunsa, ja mä sitten tempasin sen hampaan pihalle ja ei siitä tullut verta tai mitään. Ja Pekka sitten sanoi, että tämähän oli hyvä veto, että kun tuo verta, että se on 9 plussa on hampaanvedon pisteet. Ja lähdettiin siitä sitten lampsimaan sinne muiden perään pizzeriaan syömään. Sitten sinne niin korostui niin vielä se tekstien kirjoittaminen niin sitä omasta navasta. Aloin ala oven lukossa avainta kääntää, kun vatsassa alkoi karseesti vääntää. Ehtinyt pytylle asti. Et Pekka oli niin roolinsa vanki, niin kuin niin tosi moni on. Et samalla se, niin se uskottavuus siitä, että mitä Pekka sanoo, on aina jotenkin niin hemmetin viisasta. Joidenkin mielestä. Ja sitten samaan aikaan se, että Pekka, että miten ihminen voi olla noin viisas, kun se on noin sekasi. Jollain tapaa voisi vitsella vaikka niin kuin, että pitkitetystä saattohoidosta orkesterin kanssa. Täytyy sanoa silleen, ehkä niinku semmoista niinku Olavi Virta-syndroomaa, että kyllähän niinku, ehkä meidänkin olisi pitänyt ehkä jossain vaiheessa miettiä sitä, että onko tämä Eppu niinku enää niinku työkykyinen vai ei. Että en mä tiedä, oliko siinä vähän semmoistakin henkeä hetkellisesti, että ilman Pekkaa ja niitä keikkoja, oli Pekka sitten miksi tahansa kunnossa, niin me vaan niinku revitään sen mukaan. Ja se kyllä näyttäytyi välillä aika tosi niinku dramaattisena ja semmoisena, niinku, ehkä mä en ole ihan hirveän ylpeä edes siitä. Niin sitä hän olikin takertunut siihen, että tämän pitää olla ikuinen. Eikä häntä saa jättää ja häntä ei saa kiusata, häntä ei saa ahdistaa, häneltä ei saa vaatia. Että se on niin kuin väärin, että te teette tällä tavalla. Hänen pitää saada antaa olla just niin kuin hän on ja juoda ihan miten haluaa ja tehdä ihan miten haluaa, mokata mitä tahansa. Hänen pitää saada. Eli se oli tavallaan niin kuin se pakkotilanne, että ei ole muuten pakko. Meidän ei tarvitse tehdä. Jos olet niin hyvä ja haluat tulla tuolla tavalla, niin siinä. Olen nyt täysin itsesi pomo. Perusta uusi bändi ja ole soloartisti ja näytä kuinka hyvin pärjäät. Tulee mieleen, että kaulan katkaisen. Mutta nousen sentään ylös ja nautin jopa aamiaisen. Se on pullo olutta ja jälkiruoks otan samanlaisen. Ja sitten lähden ulos, kunhan löydän paidoistani puhtaamman.
No mulla tulee ensimmäisenä luontoarvot mieleen, että ne oli kuitenkin Pekkaa niin syvimmillään ja voimakkaimmillaan. Pekka oli kova luonnonsuojelija ja siis vähän tämmöinen niin kuin metsähakkuut ja kaikki tämmöinen niin kuin kosketti ja satutti häntä. Ja sen takia se siellä Lapissakin varmaan tykkäsi vaalella, koska siellähän nämä luonto on vähän alkuperäisemmässä asussa kuin täällä etelämpänä. Että semmoista, ehkä vähän semmoista pakenemista. Sitten mitä luki Luontolehdestä ja Tiedelehdestä, niin että ei jumalauta ja nämä luvut vaan kiihtyy. Ja tota, se niin kuin Pekalla oli se, että se niin kuin, vaikka mä saatoin olla vessassa pesemässä hampaita, niin se huusi ja mölisi. Sitten naapurit luulivat, että meillä on jatkuva tappelu menossa, mutta Pekka otti nämä asiat kyllä niin kuin harvinaisen tosissaan. Ja sitten ehkä tämä, mikä se kaikkein päällimmäisin oli, se oli koko ajan siinä. Piti niin jotenkin huumata itsensä pois niin kuin tästä todellisuudesta, joka vallitsee ympärillään. Usko, että ihmiskunta elämää pystyy tuhoamaan, mutta ihmiskunta pystyy tuhoamaan itseensä. Eihän minäkään vielä ole tehnyt itsemurhaa, vaikka mua vituttaa niin monet asiat. Mistä syystä? No siitä syystä, että elämässä sinänsä on jotain hienoa. Itsemurhan tekijää pidetään tervejärkisenä ja meitä itsemurhakandidaatteja, jotka on sitä ajatusta tosissaan miettinyt joskus ahdistuksissaan, pidetään hulluina. Mä en sitä ymmärtänyt silloin ihan suoraan. Mä kuulin sitä oikeastaan vähän niin kuin jälkikäteen sitten äidiltä, että Pekka otti niin kuin lääkkeitä, siis yliannoksen. Ja muistan sen kyllä sitten, niin kuin, että totta kai se oli vakavaa. Mutta se toinen juttu oli se, että mähän olin siinä itse paikalla. Ja mä olin mun ystävän kanssa meillä keittiössä ja syötiin jotain iltapalaa siinä ja sitten Pekka tuli siihen jostakin kapakasta ja se oli selvästi jotenkin pois tolaltaan ja sitten se söi paahtoleipää siinä jotakin ja söi leipää ja sitten se pyyhkäsi niin kuin noita leivänmuruja niin kuin lattialle ja mä moitin sitä siitä ja sitten se hermostui, se suuttui mulle ihan niin kuin silmittömästi siinä tilanteessa ja jotenkin niin kuin veti kierroksia siitä, niistä, että mitä mä nyt tuommoisesta suutuin. Ja sitten se otti leipäveitsen siitä pöydältä ja iski sen vatsaansa. Milloin oli ollut keikka muistaakseni vanhalla ylioppilastalolla ja sitten siinä pantiin vaan oveen, että Freudin keikka peruttu. Freudin sairastumisen vuoksi. Et nyt kun tätä haastattelua varten mulle kerrot, että Pekka yritti itsaria, niin mun on täytyy oikein muistini lokeroista kaivella sitä muistoa. Mä en usko, että mä olisin erikseen sinne tukahduttanut, mutta mä elin jo niin toisessa maailmassa kuin Pekka, että mä en Pekan isoistakaan asioista enää tiennyt kovin paljon. Loppuvan. Mä oon koittanut vähentää, mutta se ei näytä onnistua. Olen sopinut erään toisen laulajan kanssa. Periaatteessa kukaan muu hän tässä ei voisi laulaa, mutta jos tulee sellainen tilanne, että pitää tehdä jotakin, niin mä sitten otan sitä vastuun ja kannan ne vielä läpi sillä tavalla, että toisen laulajan kanssa tehdään erikoisprokiksella läpi, että ihan kaikkea niin kuin sovittua ei kerta kaikkiaan voida perua, ja tässä on niin muiden ihmisten työt ja ammatit ja tulot sillä tavalla kyseessä, että se ei nyt ei kerta kaikkiaan toimi, mutta tätähän me ollaan yritetty sanoa monta kertaa. Tällä kertaa siinä oli kyllä se, että toi Pajukallio
pisti semmoiset madonluvut, että se on pakko. Mä en muista tarkasti sitä keskustelua, kenen kanssa se käytiin ja ketkä oli paikalla, kuka sen keskustelu aloitti, mutta se ei ole ainakaan Pekka. Niin tuli puheeksi, mitä Pekalta lapsuudesta oli puuttunut. Ja Pekka sanoi, että jotain puuttui, ehkä rakkautta. Joki, sä lauloit mulle kettolaulut. Joita äitini ei laulanut. Ja katsoit mun onki vapaa, silloin kun vielä olin vapaa. Ja joki, et mulle koskaan valehdellut. Kun mä katkolle menin, niin mä olin ylpeä loppujen lopuksi siitä, vaikka se aluksi tuntuikin niin kuin tosi nöyryyttävältä ja oma heikkouden tunnustamiselta. Ja niin lähinnä harmitti vaan se, että miksi mä helvetin hölmö on aikaisemmin mennyt. Sehän tuli vauhdikkaasti. Me oltiin epätietoisia, mitä tässä nyt tapahtuu, koska on, kyllähän Pekka oli ollut katkolla jonkun kerran aikaisemminkin, mutta kun hän tuli sieltä katkolta, niin eihän siinä nyt mennyt koskaan, kun niin kuin tämä yksi keikka täysin raittiina, kun se alkoi niin kuin sitten lipsua siinä ja palattiin ihan niin kuin vanhaan saman tien. Niin siinä mielessä me oltiin ymmärrettävän skeptisiä sen suhteen, mitä tässä tapahtuu. Tässä on nyt ihan väärän kuva, ihan niin kuin mä roudaisin normaalisti. Olut on kaikki rypätty ja lasit on lyöty rikki. Niin kuin pillin toiminnassa oli tosi paljon niin kuin semmoista, se muuttui tosi paljon relammaksi. Niin silloin oli niin kuin suuri muutos ja muutenkin me tehtiin hyviä keikkoja. Pekka oli hyvällä fiiliksellä, koko bändi oli hyvällä fiiliksellä. Olen kuvinut noissa kaljakuppiloissa ja vanhat silmät kirjettä. Matti Nykänen sanoi, että antoi mulle huono lääke, että sitä kun ottaa, niin tulee kauhean kankkunen. Thank you.
pari viikkoa myöhemmin yhdellä toisella sieniretkellä, niin huomasin, että ei nämä, vaikka tulehdusoireet oli pois, niin nämä imusolmukkeet, niin ne ei ole mihinkään hävinnyt, vaan pikemminkin vaan ehkä jopa kasvanut. Ja rupesin sitten niitä vähän seuraa, ja kun ei niille oikein mitään muuta tapahtunut kuin korkeintaan kasvua ja oikein kovat aristamattomat toisella puolella. Heräs sitten epäilystä, mistä on kysymys, ja sehän se sitten oli. Että tota noin, syöpähän se on. Jollain hassulla tavalla kuitenkin se elämäntyyli Pekalle sopi. Että vaikka tuli välillä näitä, että meni sitten överiksi se juominen ja näitä kausia, mutta tietyllä tavalla Pekka oli kuitenkin ehkä onnellinen niin kuin siinä elämäntavassaan. Musta tuntuu, että moni ehkä ajatteli, että Pekan unelma olisi olla raitis Pekka. Mä en usko siihen yhtään. Kaikki ne Pekan niin kuin ne pienet selvistelyt oli vaan niin kuin idea se, että me vähäksi aikaa selvistelemme, mä voin juoda taas lisää. Et mä en usko, että Pekka oikeasti edes sen aikana, kun se oli sen vuoden raittiina, oli ajatus, että mä raitistun ja käynnistän itsessäni jonkun tämmöisen niin kutsutun normaalin elämän. Mä en usko, että se oli Pekan unelma, mutta kyllä Pekan suurin unelma oli rakkaus. Kun muusikon elämässä tulee joskus pelettyä vähän sellaisilla, että kaduttaa ja on morkkis, niin sitä sitten kun on keikkarissulta tullut ja tuntee itsensä huonoksi ihmiseksi, että ne on tullut ryypättyä ja rällättyä ja pää. Niin kun kissa tulee mahan päälle kehräämään, niin kyllä se helpottaa se morkkis, että mä nyt täysin huono ihminen voi olla, jos joku tommonen pitää musta. En mä päässyt missään kohti Pekkaa lähelle, ellei sitten jotakin ihan niin kuin semmoisia lyhkäisiä pieniä hetkiä. Että en mä käynyt Pekan kanssa koskaan semmoisia niin kuin oikeasti jotenkin intiimejä syvällisiä keskusteluja tai... Me ei pidetty yhteyttä ja mä en tiedä oikein, että mitä se olisi tuonut siihen myöskään lisää, koska meidän maailmat oli hirveän erilaiset. Mutta mulla oikeastaan riittää se, että ei Pekka mua vihannut. Että Pekka opetti mua niinku rakastamaan luontoa ja kunnioittamaan kaikkien ihmisten ihmisarvoa. Et se on niinku, musta se on niinku johdonmukaista hänen teksteissään, mutta myös siinä hänen elämässään, että miten Pekka eli. Et se ei kyllä ylenkatsonut niinku ketään ihmistä. Mulla on tuolla viritysmittari ja piuha valmiina koko ajan. Helpotuksen vuoksi. Jos mikä on myös hienoa, on se muisto siitä, kun Pekka osti Hound Dog Taylorin levyn ja me yhdessä tavattiin sen biisejä ja luettiin mitä kaikkea siinä lukikaan. Ja siinä oli semmoiset lauseet, että when I die, don't have a funeral, have a party.
että kukahan seuraavan tilaa, sillä kai me ne otetaan. Viekää minut kotiin, veljet, sänti ostataan. Sillä vittu joo, mä en pelle pidetä hautajaisia, pidettiin bileet. Pekka Myllykoski, kiitos.